Viime videossa nähtiin, miten me otettiin tästä mun vuoden 94 Honda Civicistä kone irti, laskettiin se tuohon, ja niille, jotka ei viimeisintä videota ole nähneet, niin tässä moottorissahan on päästöissä erittäin pahasti vikaa tällä hetkellä. Eli tää kone pyörii samaan aikaan liian laimeella ja samaan aikaan liian rikkaalla. Mä haluan näyttää teille, katsokaa tuota kaasuläpän reunaa tosta. Se on vähän mustunut tosta, niin jos mä avaan tän kaasuläpän, niin saatte nähdä ehkä, että miksi se mua jännittää. Toinen tärkeä kohta olisi täällä moottorin takana nytten. Jos parhaani mukaan tästä saa näytettyä, niin katsokaapa kuinka karstassa tuo on tuolta. Se liitos nyt vuotaa siis alipainetta. Ei siinä muuta. Aletaan hommia, koska sitähän muuten riittää. Meidän pitää saada tää vaihteisto tästä irti ja sitten saada tämä kone sen jälkeen nostettua tuonne moottoritelineeseen, mikä on nyt tuolla takana. Ja tässä kun on semmonen hassu juttu, että kun nämä pistokkeet on yli 30 vuotta vanhaa muovia, niin niitä kannattaa ainakin vähän putsata ja lämmittää ennen kuin niitä irrottaa. Nyt on johtosarja irti vaihteistosta. I am really not an expert in car stuff. I'm very much still a beginner. If you have any relative tips, be sure to leave them in the comments below. Thank you very much in advance. CRV-terästä ei periaatteessa saisi käyttää voimatyökaluissa. Kiinnostaako? Se ei kuulostanut hirveän hyvältä. Mulla oli 17 ja 19 jostain syystä toisinpäin. No ei ihmekään. Tosta nähdään aika hyvin, kuinka paksu kerros karstaa tossa on päällä. Nää housut ei oo enää kyllä arkikäyttökunnossa. Tossa on tommonen pieni muoviklipsu. Täällä on se, nyt se öljyn erotin tai huohotusboksi, en tiedä, mysteriboksi. Mä en tajunnutkaan, että tuolla sisällä on semmonen niin sanottu drive plate, mikä on sitten 8 pultilla vielä kiinni tuolta sisältä. Eli tää pitää vielä nostaa ja sitten kääntää moottoria ja... Joo. Sitten. Nyt on kyllä kova luotto tossa nosturissa. Tänne on hämähäkkikin löytänyt tiensä jossain kohtaa. Ei ollut varmaan hirveä terveet oltavat. Ei muuta kuin moottori takaisin oikein päin. Mistä mukaan vielä kiinni? Astagfirullah. Tuolla oli piilossa yksi pultti vielä. Se on irti. Koko ajan tulee mielenkiintoisia näkyjä ensimmäistä kertaa elämässä. Vähän alkaa kyllä tää tila loppumaan tässä, että lahjoittakaa ainakin 3 rahea. Ja niin, seuraavana aamuna. Mä tykkään tästä, kun nopeeta mun auton tarina on eskaloitunut, kun ekassa videossa katsottiin, että no se polttaa vähän öljyä, ei se ole niin paha, että jos mä vaan hetken fiksaan sitä ja sit seuraavassa videossa tulee, että otin moottorini irti. Eipä lähettykään vielä, mä jäin tekemään musiikkia. Ei. Pitääkö mun vaan käydä hakemaan joku pää tälle? Ottaa impactille. Mitäs muuta nyt sitten tekisi tässä välissä? Ei muuta kuin imusarjaa irti. On kyllä paskasen näköinen, kattokaa nyt. Minkälainen systeemi tässä oikein on? Se on tommoset välissä.
Jos haluatte olla varmoja, ettei 10-millinen katoa, niin laittakaa se takaisin sinne kittiin ja sitten unohtakaa, että se on siellä. Hyviä uutisia. Onneksi on aika pränikän näköiset. Joo. Polttoainesuuttimet on ainakin ihan tip-top. Enpä ole tämmöiseen aamunavaukseen koskaan herännyt elämässäni, mutta siis meikäläisen biisi Diamonds on my diva mennyt New Music Friday. Tiedän milloin näitäkin on vaihdettu viimeksi. Siinä on meidän ensimmäinen alipainevuotolähde, vuotaa tuosta. Ja siinä on meidän toinen alipainevuotolähde, vuoti tuosta tyvestä. Myöskin saatan tarvita uuden purkesolenoidin. Sieltä kyllä tosi vähän tulee läpi, että melkein menisi jo ihan tälleensäkin vielä. eBaystä kun katoin paljon tämmönen maksaisi, niin käytettynä 60 plus 50 toimitus, niin mennään tällä. Kyllä se aika puhtaata alkaa näyttämään. On viritelmä. Kyllä me ainakin jonkinlaisiin tuloksiin päästiin tämmösen parin tunnin skrabauksen jälkeen. On tuolla vähän jotain semmoista paskaa, mutta ei oo niin justiinsa. Mä en jaksa. Ja niin, seuraavana aamuna. Eiköhän vedetä kunnon perseet jarrunpuhdista ja höyryllä. Mani. Varmuuden vuoksi pari pulttia ja mutteria tonne. Niin just. Noniin. Elää viittii. No eipä tässä mun täydellisessä tiivistesarjassa sitten tullut yhtä tiivistettä, minkä mä just nyt sitten tarvisin tuohon. Mustaa kultaa. Eiköhän se ole ihan hyvä. Olipa kovaa kumia. Nyt se on sieltä aika puhas. Ja niin, seuraavana aamuna. Hyvät naiset ja herrat, olemme viimeinkin saaneet käsimme 17 millisen 12 päisen voimahylsyn. Putsasin kanssa tätä vetolevyä pikkasen. Kyllä siellä näyttää takastefa vuotavan. Ei kyllä mikään ihme näin vanhoissa autoissa, on aika yleistä kuitenkin. Ongelmahan on nyt se, että mä haluan ottaa ton kotelon tosta pois, mikä pitää sen Stefan tossa, mutta se on ton öljypohjan takana, mun pitää poistaa öljypohja. Saa tää moottorin nostinkin vähän hengähdystaukoa. Se on aika pitkään ollut tossa meinaa.
Tää on kiva nyt, kun tätä voi käännellä ja pystyy kunnolla tyhjentämään nämä loput jäähdytysnesteet täältä kanssa. Siitä vähän päärynämehukattia. Olutta. Kävin kanssa nappaamassa just alennuksista tämmösen teollisuusimurin, niin pääsee kunnolla vielä putsailemaan. Onko täällä pyöriä? Alkaa vanhat osanumerotkin tulemaan takaisin esiin, et jos haluatte automamma Indiana Joneseksi. Normaalisti mä käytän sitä motoksia, mutta Gemini sanoi, että on kuulemma vähän jytekämpää, niin pistetään testiin. Mä hetken aikaa mietin, että mikä tää reikä on, missä on tätä karstaa. Ja hän on tolle EGR:lle, mutta ei mun moottorissa ole EGR, niin sinne vaan kertyy ajan myötä karstaa ja sillä ei mitään muuta virkaa tässä koneessa ole. Vois kenties olla vähän säästeliämpi tämän jarrun putsaren kanssa. Tää on aika hyvä mun standardeilla. Siellä on vesipumppu. Milloinkohan täälläkin on viimeksi käyty? Saa luvan mennä sinne ja pysyä. Metrechne. Sinne niin. Noin. Kiitos. Ja niin, seuraavana aamuna. Kiitos. Kyllä sitä karstaa näkyy. Mitäs jos mä pidän tästä? Kyllähän se vaan lähtee. Tälleen slaidaa pois vielä. Tuolla on etustefa. Mä nyt hetken tässä vähän kuumottelin sitä, että no mä olin ottanut jo mä olin ottanut jo sen timing gearin tosta pois ja unohin laittaa top dead centeriin, mutta mitä väliä sillä on, jos mä kuitenkin otan noin komponentit tosta irti. Mä joudun joka tapauksessa sitten resettaamaan se jaonni. Mr. Pähkäilijä! Mitkäs pitää seuraavaksi ottaa pois? Sitten on tämmönen workstationi. Nää on kyllä varmaan aika kovalle torkattua. Liikkuu nyt koko konekin tällä väännöllä. Olen vääntäjä! Löytyisikö vähän parempaa vääntäjää? Aivan. Ois pitänyt katsoa, että osahan näistä on pidempiä. Olisiko mun ensin pitänyt ottaa toi? Noin. Siinä on ainakin nyt se Rocker Arm pulttine päivine. Nyt kun meillä on köyttä tuolla, niin nyt mä laitoin tämän ensimmäisen männän yläkuolokohtaa sen verran, että se puristaa tätä köyttä, niin silloin kun mä otan nämä jouset pois, niin noi venttiilit ei vaan sitten tipaha sylinteriin. Ois mulla tuolla toi ilmakompura, mutta en mä jaksa sitä käyttää. Mulla on virallisesti mennyt hermo tähän työkaluun. Pesulle ja nukkumaan ja aamulla töihin. Muuta neuvoa ei tule. Noin. Ja sitten boom. Siinä on meidän venttiilivarsi ja siinä on venttiilivarren tiiviste. Vaikka mulla on normaalisti aika pitkä pinna, niin tämmöiset hommat on kyllä semmosia, mitkä pistää sen pitkänkin pinnan vähän koetukselle. Mä kun luulin, että tää jousityökalu olisi ollut se pahin juttu, mutta voin kyllä sanoa, että tämä ehkä menee jopa sen edelle. Ai että, on kevät tulossa, kun tälleen paistaa ovet auki tähän seinille. Nyt on kaikki tiivisteet sitten vaihdettu. Huomas kyllä, että tossa tahti nopeutui nyt. Eilen meni 3 tuntia, 4 tuntia yhdessä sylinterissä. Nyt meni samassa ajassa 3 sylinteriä. Ei muuta kuin illan viettoa. Nyt on perjantai. Tervetuloa Grime Cypheriin. Moro. Mä annoin Volpelle sen tiku. Tyyli vapa, ei todella. Support your local grime community.
Wet flag capsule, 99 told me show beast, get it in fast and right, the fast show beat. I'm upset, you're that far, we get it, support, gonna be ever do what I got. Metausia enkä vaan melkein. Testipäivänä oli näimäkä, kennäs käipä kädessä toimi päivässä tänä. Sä muuten vähän vuotaakin. Mulla on tää 11 vielä täällä jumissa tässä yhdessä mutterissa, mikä oli tosta Katista muistaakseni. 11 mm on väliä kuin mikä. Näyttäisi olevan vielä ihan kunnossa, mutta nyt kun on uusi, niin laitetaan tää se uusi tilalle ja pistetään tää varalle sitten, jos se uusi sanookin sitten itsensä irti. Hassun niminen, mikä on pumppu puolaksi. Pompa! Pompa vode! Sinne niin. Kuin isä äiti. Mulla kävi nyt semmonen monni moka tässä, että mä unohdin siis ottaa ylös, että mitkä näistä menee mihinkin. Ja täällä on 6 pulttia, mitkä on pidempiä, ja 10 pulttia, mitkä on lyhyempiä. Katso, että kuinka paljon tässä on väliä. Että jos on tälleen, että on liikaa, niin tää ehkä kertoo mulle sitä, että mulla on tää on väärässä kohtaa. Täällä on liian vähän tossa. Varmaan nää pitää sitten vaihtaa. Eiköhän siinä ole kaikki oikeissa kohdissa. Ei nyt saatu ihan tahrattomaksi näitä, mutta ainakin sen verran puhtaaksi, että jos jotain rupeaa taas vuotamaan, niin näkee helpommin. Muuten on ihan sopivat tiivisteet, mutta nämä 2 oli ihan lelut. Mä periaatteessa voisin laittaa tän ihan niin minttiin kuin pystyn, mutta 1. En hemmetissä jaksa. 2. Ei ole hemmetissäkään aikaa. Joten tää onkin vähän skuffed, mutta ehkä se vähän edustaa omistajaansa. Sitten on kaikki venttiilien välykset laitettu, niin nyt voidaan laittaa venttiilikoppa kiinni. Niin, arvaappa nyt kun unohtuko laittaa nämä ennen tätä venttiilikoppaa. Mikä tässä mättää? Älä viitti. Tästä menee tämmönen, mutta sitten täällä uudessa vesipumpussa onkin laitettu tommonen tuohon, mikä ottaa sitten vastaan tähän kohtaan. Ei! Ei mua hajota! Tommonen pala poikki. No, riittää tiiviste sitten osittain myös. Ei ole mikään maailman nätein, mutta katsotaan. Se on oikeastaan aika hyvä. Näillä entisillä venttiilikopan tiivisteillä on vain 800 kilometriä takana, niin mennään vielä niillä. Jätetään uudet varalle. Kettumassa on takaisin. Tästä nähdään, että mistä tuo öljyn tason mittaus tapahtuu. Tikku on tuossa. Teköhän se tulee sieltä. Nyt se lähtee siitä. Vanhat RTVtkin siitä pois.
koitetaan katsoa, että se menee tonne tasaisesti. Että kun haluttaisiin tuupata tää vaan kädellä tonne, mutta mä tiedän, että se ei ole mikään maailman turvallisin tapa, niin multa löytyy täältä lankku. Ja tää on niinku pisimmälle, mitä mä saan sen tässä. Joo, koska toi uusi tiiviste pitää olla vähän siitä reiän rajasta alapuolella, niin täytyy vähän tehdä temppuja. Se saattaa toimia ehkä vähän liiankin hyvin nyt. Oho. Muistakaa öljytä sisäpuolelta. Nyt pitää olla vähän nopeita, kun muuten toi kuivuu tuohon. Noin. Otetaan nyt varmuuden vuoksi 12 newtonia tohon vielä, ellen mä laittanut sitä jo tiukemmalle. No, eipäs ollutkaan vielä momentissa. Noin. Takastefa on tehnyt paluun. Oh no, mä laitan nuo pultit 1 newtonin liian kireelle. Mä tiedän, että joku tekoäly tulee tosta sanomaan, että nyt sä pilasit sen. Noin. 6 milliä x1. Alright. Unohtu laittaa ne momenttiin. Ja niin, seuraavana aamuna. Noin. Hieman korrosiot. Näitä termostaattejakin on aika vaikea laittaa tähän moottoriin ainakin väärinpäin, kun näissä on tämmöiset täällä, bum bum, ja jotka menee sitten bum bum. Joten sinne niin. Aha, vai sillä lailla. Niin just. Tää osio on kapeampi kuin tämä osio, joten tämä pultti menee pohjaan ennen kuin se ottaa tähän kiinni. Kiva juttu, hei. Joo. Tietty vasta nyt kun mä tuun tänne IKH-pihalle, niin mä tajuan, että mä olisin voinut vaan käyttää aluslevyjä siihen väliin. Ja sillä niin saanut sitten sen välin siitä. Noniin. Sitten laitetaan Kiina IAC-venttiili testoon. Testo. Aha. Täällä on noita pieniä oorinkuloita. Ne pitää vissiin olla vitonia, mitä mulla ei oo. No ainakin oli vielä hyvässä kunnossa, niin mennään toistaiseksi näillä vielä. Ei, älä käytä niitä ollenkaan tuosta. Meneekö nää ollenkaan takaisin tuonne? Laitetaan vähän sen moottoriöljyä. Vähän sen mä sanoin. Sitten nuo tuonne. Aika hyvällä mallilla näyttää olevan tää enää 4 täskiä jäljellä. Sitten voidaan tuo paska laittaa takaisin. Hyvästi OEM-filtteri. Olit liian kallis, mutta varmasti olit hyvä filtteri. Muistakaa tehdä näin öljysuodattimelle. Ja laittakaa vaan mieluusti käden tiukalle näin. Jos olette nähnyt se yhden äijän TikTokissa, mikä heittää tähän aina, että he. Noin. Kyllähän mulla olisi löytynyt tuota silikonirasvaakin, mikä olisi ollut ehkä jopa parempi. Ja uusi termostaatti.
Mulla ei ole semmoista työkalua, millä mä saisin pidettyä tätä hihnapyörää, niin täytyy keksiä jotain. Huomasin vasta nytten kanssa, että tonne siis sisälle on katkennut pultti. Tässä kohtaa vasta huomaan, että mun öljypohja vuotaa vieläkin. Se ei olekaan ihan tasainen toi öljypohja itsessään. Pitääköhän nyt sit hommaa uusi öljypohja? Ois ehkä pitänyt. Mä oon siinä mielessä paha, että mä tajun tän vasta nyt, että on jo huhtikuu. Ja mä oon alkamassa laittamaan niinku takaisin kokoon ja takaisin tonne, niin vähän vaan ärsyttää, että nyt pitää tommonenkin vielä tehdä. Vaikka mulla on pitkä pinna, niin kyllä muakin alkaa nyt jo vähän kyrsimään.